olin Snapchatissa kysynyt teiltä videoblogi-aiheita ja ei, mulla ei ole aiheet lopussa, vaan mä ajattelin, että mä voin tarjota teille enemmän. Mä ymmärrän, että teiltä tulee hirveän paljon sellaisia nyky-YouTube-aiheisia otsikoita ja ideoita. No, mä toteutan niitä varmaan vähän oman mielen mukaan, miten sattuu. Ja tänään me mennään tutustumaan mun asuntoon, mun kämppään, mun vitun luukku, miksikä sitä voi sanoa. Mä luulen, että tästä tulee jonkinnäköinen videosarja, että aina epäsäännöllisesti mä pyrin toteuttamaan näitä, jotenka mennään kattoo, että millainen toi mun luukku sitten on. Sehän on perus kaksio, 64 vuokra. Tämäkin huutaa. Puhelinkin huutaa koko aika. Ai saatana. Hissi olisi voinut olla kova. Täällä on tää ensivaikutelma. Siinä on mun alivuokralainen. Hänen nimi on Tiikeri. Hei, oot sä maksanut vuokra? Kuule, milloin tulee palkka? Kengät sivuun. Tuohon lipastolle. Avaimet. Mulla on pakko olla avaimet tässä. Nimittäin jos ne ei oo, niin kaikki on hukassa. Täällä muita takkeja. Liivejä, Sands of Anarchy, hattuja, sun muita. Täältä näyttää siis mun eteinen. Et ei kai tää nyt sen kummosempi oo. Siinä on tän mun alivuokralaisen raapimispuu. Se on vähän kärsinyt. Toi termitti niin tuhon vuodessa näitä. En mä tiedä onko se hyvä tulos, mutta yhdeltä pieneltä maatieskissalta kyllä. Sitten tää on vähän sellainen. Mä haluaisin joskus näyttää tolta. Ihan ehdottoman tärkeä. Kova mies. Ettei kellekään jää epäselväksi, ketä täällä asuu. Mennään mun makuuhuone vaikka seuraavaksi läpi. Hei, tää on tämmöstä aina. Ihan oikeesti. Voisitko nyt antaa olla? Tää on mun elämää. Kissa haluu vaan roikkuu niinku, tiiäksä, mennä pitkin seiniä ja kattoo. Kyllä ihan varmasti tekis se, jos se vaan vois. Silti mä rakastan sitä. Mitä sä teet? Mä voin tehdä joskus oman videon vaikka tosta kissasta, kun se on tommonen kahju. Jes, makuuhuone. Siinä, oiskohan tää nyt joku 140 leveä sänky. En nyt vittu muista. Tässä on mun The Office. Tässä tapahtuu kaikki hyvä. Askartelu. Tai siis kaikki kauhea. Siinä mä vähän piirtelen, kevyesti vähän maalailen ja yritän niin pitää jollain tavalla itteni tän taiteen parissa. Ihan rehellisesti tää on vähän semmonen, että musta tuntuu, että mun kissa peilaa tästä paljon enemmän kuin minä itse. Mä oon ajatellut, että mä hommaan sille oman peilin, semmosen pienen, mutta mä luulen, että sen ego ei mahu tohon edes. Yöpöytäni luona on tabletti. Tämähän on se kaikkein pahin. Tarvis illalla mennä nukkuun ja laitat jonkun mukavan sarjan päälle, niin oho, kello onkin 3 yöllä ja 6 sitten herätys. Ainahan täytyy vaatekaappi näyttää. Se näyttää tältä. Tuolla mulla on niinku ne harvat värikkäät, siellä on villasukkia, muutama vaalea pusero. Tuolla on duunivaatteita, tuolla on bändipaidat, tuolla on pitkähihaset paidat, tuolla on muuten vaan päheet paidat, tuolla on hihattomat, tuolla on lytätty jotain, mitäs noi on vittu, kauluspaitoja. Tuolla on vyöt, osa koruista ja jotain, ja tuolla on sortseja. Sitten tuolla on kissa. Jatketaan. Mennään keittiöön. Keittiö näyttää jotakuinkin tältä. Tää on niinku aika rehellisesti tää mun asunto siinä kunnossa, missä tää yleensä on. Eli sanotaan sellainen perussiisti. Ei niinku mitenkään viimeisen päälle puunattu. Anyway. Mä omistan tiskikoneen.
Tää ei oo kyllä kytketty vittu yhtään mihinkään. No, anyway. Tiskiä. Tässä on keittiön sydän. Pirkkakeitin. Ei maksa mitään. Se on niinku joka aamu ja joka päivä. Mä oon hyvä hajottaa näitä, niin siksi mä en lähde satsaa. Rehellisesti ei mulla kyllä vittu varaakaan. Sitten siinä on sämpylöitä. Tää jääkaappihan semmonen, että silloin kun mä asuin Hangossa, mä olin osa-aikas työläinen, joten mulla oli silloin paremmin rahaa alla, niin mulla oli vittu varmaan tän uunin kokoinen jääkaappi. Joo, sit kun mä oon opiskelija, niin tää on tämmönen, että mä mahun ite tänne. Mutta ei edes pakastelokeroa, ei. Niin mun piti erikseen hommata pakastin. Ja siinä on toinen keittiön sydän. Ja ihan upousradio. Täällä oli muuten hemmetin paljon tunnearvoa. Silloin kun mä muutin Saloon, mä sain tän pöydän. Ja tässä pöydässä oli 4 tuolia silloin. Niin mulla on vähän taikurin aineesta, sillä niitä on enää 2. Mä voin senkin joskus selittää. Kävi vähän huonosti. Tiikeri, siivooppa kaikki. Siivo. Ei saatana. Voidaan mennä kylpyhuoneen lävitte. Mulla on mä oon tänään värjännyt tukkani, niin tää on vähän sen jäljiltäkin. Se näyttää tältä. Eikö se ole muuten pähä suihkuverho? Mä tykkään kanssa. Pesukone, ei mitään museomallia, ihan toimiva toistaiseksi. Helvetin puhas peili. Itse asiassa tässä pikkuruudut se näyttää, että se melkein olisi puhas, mutta tätä kun katsoo jostain tietokoneelta, niin ei tää kyllä vittu varmasti ole. Jatketaan. Ei vittu. Meillä on vähän laatotushommia ollut koulussa. Ja jumalauta, mua oikein hävettää katsoa näitä. Siis nää on tehty aivan päin persettä. Joo. Olohuone. Tää on varmaan mun rakkain paikka. Mä oon nimennyt tän Backstageksi. Mä oon yrittänyt saada tästä mahdollisimman sellaisen mun näköisen. Sitten kun katsoo, niin on tällä jonkinnäköistä seinälippua. Sitten mä oon ite maalannut huonekalua. Täällä on kans ankkoja. Tossa on muuten rakkautta. Se on ihan tain koristeita, mitä täällä nyt on. Seinälippua. Siinä on kans tiikerin ihan suosikkipaikoista. Sitten se aina huutaa tänne parvekkeelle, kun mä kävelen vaan. Niin, mutta et sä pääse parvekkeelle. Seinälippuja, lisää. Tosiaan mä oon kans tän pöydän maalannut itse. Mä en tiedä näkyisköhän toi huononvalo. Pikkasen näkyy tollasta efektiä siinä. Toi on muuten ihan helvetin paskanen pöytä. Siellä on datsitaulua. Nyt on jäänyt kyllä heittämiset paljon vähemmälle. Mutta mun mielestä sopii tänne. Se näyttää hyvältä. Lisää seinälippuja ja sitten tässä mä aina luukutan musiikkia sekä editoin mun videot ja kaikki tollaset. Tää on kans niinku yksi olohuoneen sydän kyllä. Ja pitäähän nyt telkkari varmaan kans näyttää joka olohuoneesta. Tää on tämmönen vanha paska 32-tuumainen Thomson. Sitten mulla on tää kulmassa pari sähköskittaa, vahvari. Hangossa tuli soiteltua paljon. Ystävien kanssa meillä oli semmonen autotallibändi ja sanotaan näin, että bändi ei päässyt menestykseen eikä autotallikaan meinas kuule lähteä samassa autotallikonkurssiin kuin meidän bändikin. Se on kyllä niin mahtava tarina. Mut ei siitä sen enempää. Jätkille terveisiä vaan Hankoon. Itse asiassa mä oon vähän kelannut, että jokainen vois olla oman elämänsä Juha Tapio. En tahto rakastella sua tänä yönä, perkele! Oliko siinä tarpeeksi Juha Tapio? Ei vittu, toi oli noloa. Ja sit viimeisenä tää parveke. Katsotaanhan että kissa ei pääse. Pysyhän siellä. Voi vitun aasi.
Ongelma ratkottu. Mitäs mä nyt sanoisin? Täällä on yksi matto, se kuuluu siis makuuhuoneeseen. Siinä kävi pieni accidentti tossa viikonlopun aikana. Saattoi sunnuntai-aamulla hiukan paha olo ja se on nyt vähän kuivumassa täällä. Mä en itse en tupakoi, mutta sitten täytyy täällä olla sitten muita ystäviä varten aina röökimistä ja silleen. Sitten voidaan, tää on muuten aina. Joka kerta kun mä olen parve. Tässä oli sitten tää mun Getto 2 64-öinen. Kiitos kun katsoit videon ja sosiaaliset mediat tuohon ruutuun.